Noniin, Juho. Kun tehdään kuntosalilla semmoista liikettä, eli unilateraalista liikettä, eli käytännössä tehdään toinen puoli kerrallaan, niin kannattaako ensimmäisen raajan jälkeen pitää tauko ja vasta sen jälkeen tehdä toinen raaja? Kysymys päättyy. Ehdottomasti. Yes. Vastauksemme on tarkka ja spesifi. Kannattaa pitää tauko. Ja toi on siinä mielessä, mä en tiedä miksi ihmiset ylipäänsä ajattelee, että ne pitäisi tehdä jotenkin niinku yhteen putkeen tai muuta. Koska se on rankempaa. No se on rankempaa, se tuntuu ns. Tehokkaammalta. Mutta jos te teette vaikka bulgaarialaista kyykkyä ja te teette vaikka 10 toiston sarjan failureja, niin ette te pysty saman tien tekemään sille toiselle jalalle samaa juttua. Tai no ehkä pystytte, mutta todennäköisesti ette pysty. Tai se on ainakin niinku ihan tarpeettoman raskasta. Miksi te tekisitte? Ei siinä mitään järkeä. Tai jos haluaa tehdä niinku elämästä tarpeettoman raskasta. Mitä monet itse asiassa haluaa fitnessessä. Niin. Joten se voi olla soveltakaa tätä sitten muihinkin elämäosa-alueisiin. Niin. Jättäkää auto kotiin, juoskaa töihin. Menkää kauppaan, haette yhden asian kerrallaan kaupasta. Kyllä. niin. Haette ensin suola, sit viette sen kotiin ja sitten viette oikein seuraava. Pippuri ja sitten pesuaine. Niin. Onko tämä nyt kivaa? Niin. Itse halusitte. Itse valisitte elämänne. Niin. No niin, nyt te lähtee sen mukaan. Niin. Joo, kyllä. Mutta siis joo, että tavallaan jos mietitään silleen niin kuin salitreenaamisen näkökulmasta taas, vaikka tää oli ihan hyvä tämmönen vertauskuva, niin tavallaan kun me tehdään jotain liikettä, niin meillä tavallaan tulee semmoista niin kuin paikallista lihaskohtaista niin kuin uupumusta sinne lihakseen, mikä tavallaan on niin kuin lihaskohtaista, kuten sanottu, että se niin kuin periaatteessa se paikallinen uupumus siellä lihaksessa tavallaan ei vaikuta sen toisen raajan suoriutumiseen millään tavalla, sen takia se on paikallista, elämä hymyilee, Mutta sitten kun meillä on myös niin kuin hermoston tasolla tällaista väsymystä, mitä tulee, mitä me tehdään, niin se on sitten vähän niin kuin universaalia. Että se tavallaan se, jos vaikka teet jaloilla jotain ja sitten kädellä jotain, niin tavallaan se voi niin kuin kantautua sinne yli. Se hermostollinen väsymys, eli tavallaan se kyky sun tavallaan niin kuin rekrytoida niitä motorisia yksiköitä mahdollisimman hyvin, niin se vähän voi olla heikompaa, vaikka sä et tehnyt sillä kyseisellä rajalla vielä yhtään mitään. Niin tavallaan, että se niin kuin kantaa tolleen niin kuin raajojen poikki, se on hyvä ottaa huomioon. Ja mikä tuohon niin kuin hermostolliseen väsymykseen vaikuttaa, niin pääasiassa on se, niin kuin se että kuinka niin kuin rankaksi me koetaan joku asia. Se on niin kuin yksi asia, mikä vaikuttaa siihen, kuinka paljon keskushermostollista väsymystä tulee, ja toinen on se niin kuin aerobinen haaste, mitkä menee vähän käsikädessä ton edellisen kanssa, mutta silleen, mitä enemmän aerobisesti vaativaa joku on, niin sitä enemmän se niin kuin keskushermostollisesti väsyttää myös. Eli tavallaan tätä voi niin kuin soveltaa niin kuin silleen, jos on niin kuin isompi liike, vaikka bulgaarialainen, missä tuo edellä mainittu juttu on aika paljon, se on tosi rankkaa, sattuu vitus ai, mutta myös aerobinen vaste on tai haaste on tosi kovaa, niin silloin sitä hermostollista väsymystä tulee enemmän, jonka seuraavaksi on tosi järkevää niin pitää niin tauko niiden jalkojen välillä. Mutta jos me tehdään vaikka keskitettyä hauiskääntöä tai vaikka vipareita, niin niissä varmasti pystyy paljon paremmin ylläpitämään sitä suorituskykyä, kun se hermostollinen väsymys ei vaikuta sinne niin paljon, vaikka tekisi silleen suht peräkkäin niin kuin melkein heti perään, niin se ei ole niin isossa roolissa silloin. Toi on totta, ja tuossa täytyy myös huomioida se, että on hyvin mahdollista, että jos sä teet bulgarialaista kyykkyä, niin se toinen raaja myös tekee siinä jossain määrin Joo, työtä. kyllä. Ei se ole niinku hyvin harvoin. Se on totta. Se on, että se ei tekisi mitään. Et jos sä vaikka teet hauiskääntöäkin, niin todennäköisesti se toisella kädellä ehkä stabiloit ittees jotenkin se penkkiä vasta ja teet jonkun verran lihastyötä. Toki se on tosi vähäistä, mutta silti se on syytä huomioida, että bulgarialaiset varsinkin, niin kyllä sä käytät sitä takajalkaa siinä tosi vahvasti siinä mukana ja lähes kaikissa yhden raajan liikkeissä, niin jossain määrin sä teet sillä toisen raajalla jotain. Ei se vaan roiku silleen niin kuin kuolleena. Vähän niin kuin joku kinkku jossain espanjalaisessa tavernassa. Niin ei se ole silleen. Joo, kyllä. Ja tuossa on ehkä just se isoin, että minkä takia ihmiset tekee silleen, on se tavallaan, että se tuntuu paljon rankemmalta, se on paljon rankempaa. Se on paljon rankempaa, totta kai. Niin sitä ajatellaan, että se jotenkin pitäisi tehdä, mutta ei se niinku tuo mitään lisäarvoa. Joo. Mulla on tähän yleensä silleen, mä sanoin, että toinen raaja, pidä minuutin tauko. Teet toinen raaja, pidä minuutin tauko, teet toinen raaja. Niin silti se ei niinku ajallisesti käytännössä vie yhtään sen enempää, se, kun että sä teet molemmat raajat ja sit pidät 3 minuutin tauon. Niin se ei ajallisesti vie enempää kuin se, että sä otat semmosia vähän pienempiä taukoja niin kuin aina. Jep. Tai sit voi tehdä silleen, miten mä jalkojen välissähän voi pitää pidemmänkin tauon. Mikä on pitkä kellekin, mutta yleensä miten mä ehkä teen, niin on silleen, että mä pidän niin kuin raajojen välissä pienen tauon. Miksi sä naurat? Joo, sano vaan. Raajojen välissä pienen tauon ja sitten kun molemmat raajat on tehty, sitten pidän niin kuin normaalin tauon sitten. Mä teen silleen. Okei. Sopiiko? Mä yleensä pidän kahvitauon aina kun mä joka toiston välissä. Ei, mutta kahvitauon yleensä pidän aina, jos on kahvijano. Ja sitten seuraava kysymys. Muistakaa bulkkinen.fi sydämen puolella. Käyttäkää koodia vastaanotto 20. Saatte -20% kaikista treenivaatteista, mitä tilaatte sieltä. Ja
nextory.fi kautta vastaanotto, 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa.